No päivä. Ruvetaanhan valmistautumaan talveen ja reennoimaan näitä talvihommia. Katsotaan. Suotasko tämä reenit pystyy, vai mikä tässä nousoo pystyy? Mikä nousoo pystyy, kun tämä pärähtää? Merkele, täpä sähköpenkkiä sieltä, katsokaa. Mistä se meni? Ai että. Ranskalaista sähköä. Aiku. Lähtisikö tämä käänti? Lähti. Pörpättää niinku ralliautot. Joku jo arvasta pösössä olla. Siirretäänpäs vähän bössöä tuonnepä. Tuonnepä. Jarrut vähän kahissa, kun ei oo ajettu ihan viime vuossa toinen. No käsjarrukin nousuu aika ylös. Pientä siättöä ois. Ja arvatkaa, tässäkin pallaa pensavalo. No totta helvetis. Niinhän se pitääkin. Joo, avaimet jää kyllä. Joo, tässähän on nämä huippu-uudet kesärenkkaat. Nämä laatumerkkiset. Mitkäs nämä oli? Outsideit. Eiku RX Motion. Mitkä helvetit Rod X nämä oli. Hui saatana kun sääkä. Hei kun kissa tökkäs kannikka. Hui kun sääkä. Etkä kusee siihen renkkaaseen. Et kusee renkkaaseen. Tarvitse renkkaan vaihtamaan siihen. No vaihdetaan nämä pois alta, kun tämä seistä lotkottaa varmaan tuossa sijoillaan koko talven. Niin eipähän painus nuo renkkaat ihan montulle. Ruvetaanpa vaihtamaan renkkaita, vai mitä sanoo Kusti siihen? Ruvetaanko vaihtamaan? Et pissi sinne, ei sua pissiä renkkaisiin, ei sua. Tänne mulla käät virtsissä. Yksihän oli sillä peräkontissa. Meinas etitytte kovasti. Siltähän tuo löytyi. Hakkapalitta neloset. Melkein uudet. Rotaation. Mitkäs nämä ois vuosiluvulta? Kyllä yhtä vanhat kuin minä melkein. Made in Finland. 05. Ei 20 vuotta. Joo, etit tähän tunkki. Mistä tää sopas nousta? No. Tuolta palakista just. Ostaa vaneerilevyä edelleen. Mennäänkö tuo läpi palakista? Tuo nousi. Montussa, missä? Onhan tuo. Onnes on ryöpi. Oon minä iloinen, että mä tämän sain sille ostettua. Minkäs kokkuun tänne käy?
Mitäs sinä se? No. Ja hanskat on oikein oppisesti polven alla, ei käsissä nimenomaan mitenkään milloinkaan. Siinä on hyvät kesikset. Tietäpäs tuohon rengas joku. Rotaation on tuonne. Tämmöset talvisäilytysrenkkaat. En edes pannuta. Jääpäs nämä näille, vai mitkä näitä? Laittahan nuo. Eikös nämä oo? Oho. Ajatellaan Mä näen nyt sinänsä. Aika nämä nekään. Perkele. Missä se reikä? Perkele. Näin nämä mä näyttelen. Eikä nämä oo käymässä. Kai nämä pitäis käydä. Ei nämä käy. Onko nämä joten? R-olo. Pitäikö näihin olla ne R-pollit sitten? Mitä vittu? Pitäis kannamaan nälkää. Mikä tässä perkele aista? Voi hyvä Jumala. Mitä ihmettä? Jääpä ne saa. Tähän meni. Hullua minä. Sehän on siinä. Seuraava. Ja tästä helmuista kärsi oikein nostaa paskana nuo hele. Säpäälleen on nuo hele. Joku kun hitsos. Ois hyvä homma. Enkeä, tos minä olen. Riittääkö varaa vai pitäisikö joku palikka niskassa on?
Siinä on kyllä hyvät renkaat. Nämä ei niinkään, mutta kyllä ne välttää seesotuksessa. Niin, ja joku voi sanoa, että sulla on nosturikki tallissa. Niinhän mulla on. Vaan ei sitä aina kehtoo siinä. Ei sovi nyt talliin, sillä on vähän kaikennäköistä tavaa. Siinä on momentti, mihinkäs tämä ajoi, johonnihan tämä ajoi. En muista. Johon ne huippu lukee. Toppo automaattisesti siihen mihinkä se on. 120 olisiko se. Tai jotain sitä on. Mitenkään päin. Noin, 2 on vaihdettu. Vieläkö me 2 kehdattais vaihtaa? Vaihdetaan kun vaahtiin piästä. Mistä? Näkyy vähän levyt ruostetta ottavan kun ei aje. Voi pösöö parka. Voi pösöö parka. Pösöö parka. Tipuu. Mistäs tämä?
Mikäs tämä on? Ryobi OnePlus HP. Horroseppo vai? R1 W18X. Jos johtaa kun tämmönen kiehto. Siinä on 3 nopeutta ja sitten tuo automaattiasento kanssa. Sillä automaatilla toppoo aina siihen. Toppo, olko 120 newtonia on paljon? En muista, se selviää jostain googlettimesta. Tää on kyllä hyvä vähe. Ja miksi Makita, kun miksi ei Makita tai joku Milwaukee tai muu, mutta kun mulla on ollut Ryobin tuo porakone ja akkuja jo valmiina. Ihan sillä säästösyistä. Eikä tarjona hukkatut Makita sponsorshippiä. Joutu ostamaan omilla rahoilla. Aika lailla vuosi sittenhän minä ostin. Mutta on ihan hyvä. Näin kun pärryyttä, niin sammuu. No, sehän on siinä. Eikä minien aunuksessa. Ei nää tunkki tämmönen. No siinäpä on jonkunlaiset paskarenkkaat alla. Onhan tähän hyvät tinnu talvirenkkaat tuolla, mutta en kehtoo niitäkään nyt laittaa alle, kun eihän tällä ajeta. Tuo lusottaa kyllä vähän vaijon näköisenä. Näyttäisikö teidän niin mielestä? No en tiedä. Siinäpähän lusottaa. Pannaan sitä ilmaa, jos joskus tarvii. Kompressorilla. Joo, siinä se olisi pösy. Katsotaan mitä ruostereikiä löydetäänkö me äkkisestä. Jossain tiellä niitä on. Missä niitä on? En minä nyt muista. Jossahan niitä on. Enemmän niitä tuolla pohjan puolella. Joo, tuolla jossain on reikkiä. Mistä minä näkisin? Tuo. On niin pimmä. Tuossa olisi vähän reikkiä. Samaten nämä on painunut niin kurttuu, että näinkähän ne ei saisi mielellään olla. Nykyaikana katastuksessa pitäisi olla suorat helmet. Suurin piirtein. Toisella puolella ihan sama. Ja toisella puolellahan se tuolta kantin takkoa, kun se märääntynyt tuo lattia. Sinne joutuisi kanssa hitsoomaan. No mutta joo. Täällä mä viiät tuonne jemmai. Onpahan nyt reenattu jo renkaanvaihto. Kohtahan se alakkaa sekin. Aika olemaan käsillä. Tieltä näkyy vaan se on helma ihan painunut tuolta puolelta. Sieltä takapuolelta. Tiedä. Niin liikkeesti mä. Ne pitäis oekkoja hitsata ja vahvistaa. Ruopia nuo mössöt ensin pois. Mä en tiedä mikä minua vaivaa, kun on ruvennut hirveästi himottamaan joku pakettiauto tai joku lava-auto tai joku semmoinen. Vanha Hiluuksi tai Hiase tai Mitsulta mitä L200 ja L300. Joku semmoinen. Ei että.
No, eiköhän nämä riitä nämä rottelut pihassa. Vois jollain on semmonen ja haluat pösön, niin vaihdetaan heti päittä. Joo, minäpä vien vehkeet pois nyt. Ajan tuon pösön tuonne samaan reikään takaisin. Aiku hei. Antahan laata vähän akkua. Aika kuivan kuulunen akku.